Olipa kerran 3 karhua. Olipa kerran kultakutri. Ei, sama sattuu. Kultakutri päätti kirjoittaa oman sadun. Se laulu kertoi terrorismista ja syömästä. Se kertoi terroristista nimeltään Jalmari 666. Ja Jalmari oli terroristi. Terroristi. Sitten Jalmari meni kerran lääkäriin ja hänelle todettiin rintasyöpä. Minä olen nainen ja minulla on viulu. Katsokaa sitä viulua, kun soitat tätä viulua. Tässä olen viulu, ei kun olen nainen ja minulla on viulu. Ja viulu on tässä kädessäni. Ja kun sitä soitan näin, niin soitan sitä aina näin kädessäni pitäen sitä. Se on hankala soittaa jaloilla, jos on joskus kokeillut. Ja olen yhä muuten nainen. Tässä viulu kädessäen heilun jäätiköllä ja soitan viulua. Viulua, viulua, viulu, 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 nainen, viulu, viulu, kitara, kitara. Viulu ja nainen. Tämä laulu kertoo nyt Spider-Manista. Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man. Spider-Man, hämähäkkimies, tekee asioita mitä hämähäkki tekee. Lentelee, ei mitä hämähäkki tekee? Syö kärpäsiä. Ei. Vaan pukeutuu punaiseen ja siniseen niin kuin hämähäkit ja syö kärpäsiä ja aatelee seitteen joka paikkaan. Asuu kerrostaloisen ikkunoissa ja no siinä se taitaa ne asiat olla mitä hämähäkit aika pitkälti tekee. Tämä laulu kertoo siitä, kun joskus elämässä voi mennä vähän liian hyvin. Eikä